Hyvää päivää, rakkaat lapset. Hello. Se meni aika synkissä. Silloin kun tää video tulee, on mun 19V syntymäpäivä. Kommaa jotain hassua kommanteihin. Onnitelkaa. Tosiaan, Flash Player poistetaan tän kuukauden jälkeen. Et sitä ei ole enää 2021 olemassa, joten tänään me pelataan Flash-pelejä. Mä kysyin IGS, mitkä on parhaat Flash-pelit, mut se tarina vanhentui. Boxeadi, Sakarin villapaitapeli. Pelaan nyt. Mutta mitä? Miksi tää sanoo vittu nää kaikki, latana? Yes. Saat toi homo. Ite on aina ollut kyllä toi laavaboi, mutta mutsi vaan pommittaa siellä. No onks sulla jotain analyysiä tästä pelistä? Siis tää on kova painistettu nappia siellä. Enhän paina. Mut on kukattu, kun mä joudun täällä näin vaan hoitaa näitä arsihommeleita. Sä oot nainen, sun pitää auttaa eikä. Ole hiljaa. Mä löysin tän ESN. Tää oli vaan siis Volvon takapenkillä, kun siellä on ne pussit niissä penkeissä. Niin siellä oli vaan ES. Mä en tiedä, kenen ES se on. Ei se ainakaan mun ES. Mut mä nyt juon sen. Pro tip kaikille, joilla on huono muisti. Ite kirjoitan vaan tähän Discordin chattiin aina asiat, mitä mun pitää muistaa tehdä kohta. Kommentoikaa alas, mikä on teidän lempi Flash-peli. Tu Kiki. Onko Arsi Kiki hyvi? Mitä että? Onko Kiki hyvi? Joo. Kato, saatiin kivi. Ja niin tossa on vittu aikalimitti, eihän mun kannatakaan perseillä. Terveisin perseilijämies. Onko Arsi ikinä yrittänyt speedrunnaa elämää läpi? Joo. Mikäkään olisi kaikista paras taktiikka? Varmaan syntyy naiseksi Kiina. Vähän se vetää nopeen toi jättikulla. Whee! Uhuu! Jee! Tyttöjen pelit. Mitä viit? Tyttöjen peli. Kelee, närästääkö? Itteä kyllä ei kauheasti närästä yleensä. Mulla aika usein. Joka ilta niin kuin jonkun paketin siipiä ja jonkun suklaalevyn ja ja silti ja painat joku 2 kiloa. Niin, mä olen iso syöjä. Sä olet ruoan syöjä, et sen ensin varastoija. Yeah. Kato, kun joudutaan katsoa mainos uudestaan. Yes! Yeah! Tää on juuri se, mitä tänne tultiin katsomaan. Tossa on 144 hertsinen näyttö tossa. Missä? Tossa Jauimin. Xiaomi. Tuleeko tässä nyt eri puhelimesta mainos sit niinku seuraavaksi? Apple. Älä osta sitä. Mä sanon, että älkää ostako näitä romu iPhoneja. Nää on ihan syöpää. Ostakaa OnePlus. Tässä on meitsin puhelin. Alo? Arsi, se on sulle. Se on make pälli. Jaa, pizza pihassa vai? Ok, mä tuun ihan just hakee. Juu, moro. Tää on kyllä surullisin pizza, mitä mä oon ikinä nähnyt. Se ylipaistuu jo. Mikä kappattu sinne menee siellä lujaa? Et varmasti saa tippiä. €6,2. Sillä saa jo ES. Varmaan myöskin haiset paskalle. Oho, tää vetää vähän enemmän. No siit näkeekin, että se ottaa enemmän. Et sä voin noin sanoa. Mä pelasin tästä sitä pannukakkuversio kaikista eniten. BMWn alustan osat ja säädettävät tukivarret. No niin, osta se. Ihan kun tosta pihasta olisi poistunut tommonen pizzajaris. Onks tää se peli, mitä sä meinasit? Ei, mä just sanoin, että se ei oo se Bloons TD Battles. Mut tääkin on kyllä vittu hyvä. Puetko vai et? Totta kai mä puen. Kuinkahan tänki on tehnyt? En tiedä, mut me pelattiin, tai mä oon pelannut tätä välillä joku parikin tuntia. Parikin tuntia. Arsi on vaan ollut tää Sakarin villapaita peli. Painanut näitä 2 eri vaihtoehtoa vuorotelle. Miehet häröilee vaan. By the way, hyvää syntymäpäivää se Job, joka teki Excel 80 kanssa Minecraft-videoita, koska silloin on samana päivänä syntymäpäivä kuin mulla. Pitäisikö mun Arsi sun mielestä ostaa pizzaleikkuri? Vai onko noi sakset ihan ok? Siis lifehacks kaikille, jotka syö pizzaa. Leikkakaa pizzasaksilla. Kuka ei syö pizzaa? En mä pizza. Siis sä voit olla vaikka vegaani ja sä voit silti syödä pizzaa. Kun siihen voi pistää niinku... No en mä tiedä, jos joku on niinku pizzavastainen vaan. Tai ei vaan tykkää pizzasta ihan sama. No miten ei voi tykätä pizzasta, kun siihen voi laittaa kirjaimellisesti mitä vaan? Mä kyllä tiiä. Kommentoi, jos et oikeesti tykkää pizzasta. Jep, oot kyllä härö ihminen. Mä just sanoin, että Jouni suuttu, kun pelattiin tätä kolmista ja se pelasi hiirellä. Muut pelas näppäimistöllä ja sit me tapettiin. Miten p***u tätä ajetaan? Mä en osaa ees ajattelua. Oi p***u! Se on niin mua alkaa p***uttaa jo nytten tää peli. Mä en tajua täällä, miten p***u tää toimii. Ymmärrätkö nyt, miksi Jouni rages niin paljon? Tuus... ei kannata kalle. Häiriö peli, bro.
Voi vittu, jos noi tulee tänne noi panokset. Milloin juuri sinä olet juonut viimeksi ES:ää? Pitäisikö sunkin hakea ES:ää? Silloin kun mä olin vielä töissä, niin mun työkaveri kertoi, että ne oli käynyt tyyliin Haaparannassa tai jossain pizzeriassa. Ne oli tilannut pizzan. Yksi niistä niin kuin täytteistä oli sipuli. Sitten ne oli laittanut siihen ananasta päälle ja sanonut, ananas ja sipuli sama maku. Mikä vittu kod zombies tää on? Tässä pitää tappaa noi zombit. Mun täällä sitten muam. Sä olit vähän random mapin, mutta... En mä tiedä, mä vaan klikkaan asioita. Mä oon vaan töissä täällä. En oo mikään boxhead-asiantuntija. Mulla on utsia, vitu vihanen mutsi ja strutsi kun... Juu. Oh fuck, täällä on piru. Toi on ihan paha toi bossi. Osuks? Häret kontrollit tässä videopelissä. Tuolta näköjään taas vähän sit tulee. Gamer boys. Onpas tää helppoa. Jep, johtuu siitä, että ollaan gamereit. Venaa hetki, se hetki tulee vielä, kun mä tapan meidän molemmat vahingossa. IRL vai tässä pelissä? Ai, voi homo! Nyt mä joudun aloittamaan tän pelin periaatteessa alusta. Tää on kyllä aika häröpeli. Älä ammu näihin sitten vielä. Ne sin meinaa jysähtää. Nyt pitää vaihtaa ase. Mä annan niitten kyllä hetken tulla, sitten vasta alan tykittää niitä. Paitsi tää pitää saada heti pois. Oh fuck! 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 Vittu! Mulla on pelkkä pistoli, ei tätä voi voittaa. Ah, mä oon gameri, help. Easy, easy. Mikä mulla nyt on? Mitä nää? Toi on kyllä hyvä. Ei oo kyllä yhtään hyvä, näillä mä tapan aina kaikki. Tää on kyllä ehdottomasti paras näistä, mitä me ollaan pelattu tähän mennessä. Eiks oo? Kato, nyt niitä pituttaa, kun ne ei pääse tänne vielä. Ei! Tapa se! Eihän tapa, se on sun homma. What the fuck? Niitä tulee toinenkin! Nyt pitää mennä jo vähän karkuun. Onneksi tuo ylhäällä on toi seinä vielä. Tässä pitää varmaan sensuroida tässä videossa aika monet kirosanat. Nyt tulee sit toi. Mä otan sen tosta noin. Aika vittu kusinen, niitä on kaksi. Vittu, nyt selviä vaan. Mä kokeilen ottaa nää täältä näin, mut mulla on pelkkä pistooli, tää on aika paha. Ja kun niitä on kaksi mun tykönä. Voi vittu. No niin, nyt sain sen tästä. Nyt lähtee noin. Ja sä heität niitä vai? Joo. Ok, boss. Aika itch. Mä voin ottaa ton tosta. Mulla on tää, niin se lähtee näin. Yli puolet videosta on vaan tätä. Tää on parhain peli. Voi vittu, mulla on loppupanokset, mulla on pelkkä pistooli. Ei ookka mulla nutsiki. Mut vittu noi sun paskat jytisee täällä. Ja nyt kun mun pitäis selvitä täällä jytinöissä. Jäpäl vähän jytisee. Mä pelasin tätä aina siellä jossain, mikä se on, joku hacked.com. Jaa, sä vedät raketilla vähän sit. Äläkää ainakaan muaamma. Ei ees osunut. Näin käy kun ampuu itsensä raketilta ja siihen meni se. Huhhuh. Tykkää, jos tykkäsit, ja tilaa, koska mulla on syntymäpäivät. Yes.